Tervetuloa tänne Metropolian Myllypuron kampukselle Kunnon kaveri podcastiin. Minun nimeni on Tea Kekki. Kunnon kaverien ryhmätoiminta on Miina Sillanpään säätiön hanke, jossa ikäihmisiä rohkaistaan liikkumaan lähipalvelun avulla. Tällä hetkellä hankkeen ryhmätoiminta keskittyy Länsi-Helsinkiin. Hanketta tukee muun muassa Helsingin kaupungin kulttuuri- ja vapaa-aikalautakunta. Rahoitusta on löytynyt vuodesta 2021 ensi toukokuun loppuun asti. Studioon meille on tänään saapunut 2 vierasta, jotka ovat tänä syksynä osallistuneet Kunnon kaveri-ryhmätoimintaan. Ja meidän aihe on tänään arkiliikunta. Sopisiko teille esittelyt tähän alkuun? Mun nimi on Raija ja olen liittynyt tosiaan nyt vasta syksyllä aloittanut siellä ryhmässä. Joo, mä olen Auli ja myös nyt aivan äskettäin liittynyt tähän Kunnon kaveriryhmään. Joo, tosi kiva, että pääsitte tänään tänne paikalle. No, jos mennään suoraan asiaan, niin miten kuvailisitte tätä omaa arkiliikuntaanne? No ihan kaikilla tavalla kävelemällä kauppaan ja kotitöitä ja portaiden nousua ja ruoanlaittoa. Ihan tällaista perus. Joo, ihan aktiivista arkiliikuntaa. Joo, kyllä. Joo. Entäs Auli? No kyllä mulla on ihan sama, että teen ruokaa kotona, käyn kaupassa ja kun ei ole talossa hissiä, niin kävelen portaat ylös alas. Ja siinä se sitten melkein onkin se arkiliikunta. Joo. No, millaista liikuntaa oot aikaisemmin harrastanut? No enimmäkseen kävellyt, nuorempana uin paljon ja on ollut jakso, kun olen ollut kuntosalilla. Okei, eli aika monipuolinen liikuntahistoriana. Entäs Raija? No työn puolesta monta kymmentä vuotta liikuttanut lapsia ja itseäni ja käynyt tosi monessa erilaisessa kuntosalissa. Ja sitten tällaisia ryhmäliikuntaa harrastanut aina kanssa ja omaehtoista kävelyä. Se on ollut semmoinen aika tärkeä se käveleminen. Joo. No, ootteko te aiemmin osallistuneet tällaiseen niin sanotusti varttuneemmalle väelle suunnattuihin harrastuksiin? Kyllä. Mä oon ollut joogassa ja sitten tämmöisissä alueliikunnan ryhmissä, missä oli tietysti eri-ikäisiä, mutta aika paljon varttuneempaa ihmistä. Joo. No mä en oikeastaan ole. Mun perhe-elämä on ollut sellaista, että en ole oikein pystynyt osallistumaan. Mutta että nyt tällä hetkellä se on mahdollista ja koko aika yritän saada lisää näitä harrastuksia, jotka on ikäihmisille tarkoitettu. Okei. No, mikä teitä motivoi tähän kunnon kaveritoimintaan osallistumiseen? No se oman kunnon ylläpito ilman, ettei tarvitse aina yksin tehdä jotakin. Ja sitten, että sieltä saa kuitenkin tosi hyviä vinkkejä, mitä voi sitten tehdä, niin kuin tämä syksy on osoittanut jo. Joo. Haluatko sä jakaa jonkun vinkin? No esimerkiksi tällaisia kuminauhalla tehtäviä liikkeitä, niin kyllä sitä on tehnyt joskus, mutta huomaa, että sillähän voi tehdä vielä paljon enemmän, mitä normaalisti on itse ajatellutkaan, että tekee. Että kyllä tämä meidän liikuttaja on tosi taitava tässä houkuttelemaan mukaan. Entäs Auli? No, mulla on vähän sama juttu, että ja juuri se, että ei jää sit sinne kotiin, että tulee lähdettyä jonnekin ja tapaa muita ihmisiä, joka on myös mielelle hyvin tärkeää. Niin, ja siinä samalla kun tulee kehonhuoltoa, niin miksei sitä mielikin siinä tule huollettua samalla. Niin, naulan kantaan. Liikuntahan vapauttaa niitä hyväolohormoneja ja nimenomaan voi vahvistaa sosiaalisia suhteita siinä samalla kun kunto kohenee. No, miten te olette kokeneet tämän toiminnan?
mun mielestä tosi tärkeää. Mulla ainakin, koska se on semmoisen matkan päässä, että tulee lähdettyä, että kävellen tai pyörällä tai bussilla ja sitten se on tarpeeksi lyhyt ja sitten kuitenkin siinä tulee aina sitä muutakin liikuntaa just pyörällä tai kävellen vielä kotiin päin. Niin, jälkilämmöt niin, ja alkulämpöt. Joo, ja kyllä mä oon kans tykännyt mennä sinne. Pyörällä voisin ehkä mennä, jos osaisin ajaa pyörää. Mutta joo, niin mä oon tykännyt kyllä olla siellä ja kyllä sieltä tulee aina jotain vinkkejä, jota voi myös kotona tehdä. Onko sulla jäänyt jotain mieleen? No esimerkiksi myös se, että tuolilta voi nostaa ilman, että aina ottaa tukea jostakin. Harjoitella sitä. Toinen on se, että mä joskus tiputan lattialle jonkun tavaran ja yritän mennä niin kuin kyykkyyn ja ottaa sen sillä tavalla ylös, eikä vaan suorilta jaloilta. Joo, eli semmoista kyykkyharjoittelua myös. No, tämähän onkin antanut teille aika paljon tämä harrastus. No, jos mennään sitten vielä tähän hyvinvointipuoleen, että mikä niinkö, sehän on aika yksi niinkö henkilökohtainen asia, että mitä hyvinvointi kullekin merkitsee, niin mitä se, Raija, sulle merkitsee? No varmaan sellaista hyvää oloa, että tulee lähdettyä ja tulee sitten tavattua siellä niitä muita samantyyppisiä ihmisiä ja samaa harrastusta harrastavia, niin se antaa sellaista mielenpirteyttä. Joo, ja mun mielestä mielenpirteys on yksi tärkeä asia siinä, että kaikki kolotukset ei heti tunnu niin vahvalta. Jos oot yksin kotona vaan ja oot vähän synkissä mielessä, niin kaikki kivutkin tuntuu huomattavasti epämukavammilta kuin muuten. Joo. No, eli tässä on semmoisia hyvin monenlaisia puolia teillä myös tähän hyvinvointiin. Vahvistuu vaan se käsitys itsellekin, että se hyvinvointi on tosiaan just sitä, mitä yksilö itse ajattelee. Mikä mulla on tavoitteena tässä se, että mä pystyisin olemaan ja elää tätä vanhuutta mahdollisimman vähillä lääkkeillä. Ettei tarvitsisi niin paljon lääkkeitä syödä. Sama. Siis toihan on tosi tärkeä tavoite. Joo. Tähänkin asti on selvinnyt aika pienillä lääkkeillä. Toivoo, että jatkossakin. Kyllä. Ei tarvitsisi olla lääkekaapelista pillereitä. Joo. Eli te molemmat toivotte, että lääkkeet pysyisivät mahdollisimman vähänä. Kyllä. Ja toimintakyky mahdollisimman hyvänä. Kyllä. Joo, okei. No, ootteko te nyt sitten löytänyt itsellenne mieluisen tavan liikkua? No, mä tykkään sitä pyöräilemisestä. Se on helpottaa mun liikkumista. Sitten joskus, kun on vähän jalat kipeänä ja sitten pääsee kauppaan, niin sitten saa ne ostoskassit helpommin tuotua kotiin, kun on pyörä. Ja sitten toisaalta käveleminen on sitten kanssa taas semmoista erilaista mielenliikuntaa, että kaikista liikkumisesta oikeasti nautin. Ja sitten mä käyn vesijuoksemassa pari kertaa viikossa, että se antaa sitten semmoista erilaista, just kun se vesi on niin ystävällismielinen noille mun jäsenille. Niin, sehän on nivelille semmoinen oikein lempeä. Nimenomaan. Se on tosi, sitäkin mä oon harrastanut monta vuotta. Ihan just sen takia, että pysyisi jollakin tavalla toimintakykyisenä. Joo. Entäs Auli? No en varsinaisesti ole löytänyt kuin nämä jumpat nyt tällä hetkellä. Mutta tuolla mielenperukoissa on kyllä kytemässä tämmöinen sauvakävely. Mulla on jo sauvat. Noniin. Käyttöön vaan ne pitäisi ottaa, mutta mun täytyy vähän se prosessoida ensin ennen kuin se tulee onnistumaan, mutta kyllä sekin vielä onnistuu. Ehkä me ruvetaan yhdessä käymään sauvakävelyä. Niin. Mullakin on sauvat odottaa ulkoiluttamista. No niin. Ehkä te voisitte lähteä yhdessä jonain päivänä, kun ei ole sateista ja tuulista. No, onks mä oon käsittänyt, että olette molemmat nyt aika säännöllisesti alkaneet tätä liikuntaa harrastamaan. Niin, ootteko te huomannut, että se liikunnan lisääminen
harrastuksen muodossa olisi sit lisännyt muutakin tällaista fyysistä aktiivisuutta? Osaako Auli sanoa tätä? No juu, mä olen vuoden alusta muuttanut ja huusholli oli täys laatikoita, niin mä olen purkanut niistä tosi paljon. Et se on aika fyysistä, nostella ja siirrellä niitä. Ja et se on ainakin niinku ihan selvästi tullut lisää. Tietysti kaupassa käynnit, jota ennen pääsi auton kyydissä tekemään, niin nyt täytyy kävellä ja mennä joko bussilla tai kävellen kauppaan. Entäs Raija? No, en mä tiedä, miten se sitten on lisännyt. Mä aina yrittänyt liikkua, mutta kyllähän se tietysti sitä virkeyttä lisää. Et sitten niin kuin tuntuu, että kun menee vesijuoksunkin tulee kotiin, niin sitähän on niin kuin hirveä piirtää, vaikka luulisi, että sitähän on ihan väsynyt. Mutta niin kuin sitten on jaksanut mennä tuollaisiin muunkinlaisiin rientoihin laulamaan ja musiikkia kuuntelemaan ja kaikkea sellaista, että kyllä se lisää niin kuin sitä joka tavalla sitä oman mielen piirteyttä ja varmaan fyysistä kuntoakin sitten, kun jaksaa punnertaa. Niin. Mä oon huomannut ton ihan saman jutun, että niin jos käy vähän kävelemässä, hölkkäilemässä, ihan mitä ikinä, jotain liikunnallista, niin siitä niin saa energiaa, että ei siitä niin väsy. Joo, ja sitten joskus, kun on ollut mieli esimerkiksi apeena, niin sitten on vaan pistänyt lenkkarit jalkaan ja lähtenyt vaikka pienenkin kävelylenkin, niin vau, nyt on ihan hyvä olo, kun tulee kotiin. Että se on niin kuin semmoinen, ainakin itsellä ollut aina niin kuin vähän sellainen, että ei sinne kotiin kannata jäädä makaamaan, mieluummin lähteä sinne ulos raittiiseen ilmaan. Ja sitten kun asuu tuollaisella alueella, missä on metsiä paljon, niin se on, ja ulkoilutilaa. Joo, no tämä on tosi tärkeää tämä arkiliikunta. Me taidetaan kaikki 3 olla siitä ihan samaa mieltä. No kyllä. Ja kyllä se unen laatuun myös vaikuttaa. Jep. Se vaikuttaa kyllä todella hyvin paljon se liikkuminen, ja se on meidänkin iässä. Se on kaikessa iässä, mutta myös meidän iässä niin hyvin tärkeää, että se unen laatu, vaikka se olisi lyhyempi, mutta että se olisi hyvä. Niin, mieluummin laatu kuin määrä. Siis. Niin. Joo. No, millä tavoin yhteiskunta voisi kannustaa ja tukea arkiliikkumista? Vaikea kysymys. Niin. No esimerkiksi kyllä mä toivoisin, että Helsinginkin puolella mietittäisiin sitä, että aikuisilla olisi niin kuin maksuttomia nämä liikuntapaikat ja liikkuminen ja uimahallit ja muut. Että tiedän, että esimerkiksi Vantaalla pääsee yli 70-vuotiaat ilmaiseksi uimahalleihin. Joo. Espoossa pääsee päälle 6-8. Joo, niin kyllä toivoisin, että Helsinkikin voisi niin kuin kannustaa sillä tavalla ihmisiä vielä enemmän. Ja kyllä, joo. Joo. Niin, oliko se teille niinkö semmoinen avaintekijä, että tulitte tähän kunnon kaveritoimintaan osalliseksi, kun tämä on maksutonta? No ei pelkästään. Kyllä mä ainakin olen paljon muuallakin käynyt silleen, että ei ole ollut. Tai sitten on ollut joku ihan nimellinen maksu. Niin kyllä ei se periaatteessa ollut esteenä. Joo, ei se mullekaan ollut niin kuin se kynnys, vaan kyllä se oli se, että tulee liikkuvuutta lisää ja tasapaino säilyisi parempana. Ja, ne oli niin kuin se oma hyvinvointi oli se, niin kuin se kannuste enemmän kuin maksu. Joo. Tai maksuttomuus. Joo, niin, juuri näin. No, mitäs terveisiä te sitten lähettäisitte heille, jotka jännittää ryhmätoimintaan osallistumista? No kyllä ilman muuta. Toivottaisiin aina tervetulisi sanoa, että voisi tulla katsomaan, että eihän siellä tarvitse, että voit mennä sinne takariviin, jos siltä tuntuu, niin kuin monet aina opettaja edessä ja kaikki ihmiset on siellä takana kattoo ja keskellä iso tyhjä tila, että eka kerran kun sinne menisi, niin voisi olla tosi kiva. Moni on siitä sitten löytänytkin itsensä. Eli Raija sanoo, että tutustumiskäynnit olisi tosi hyvä. Joo, ja toinen on se, että jos olisi kaveri, jonka kanssa lähtee. Niin.
että hyvin paljon se kaveri vaikuttaa myös siihen, että on ihan, että on vähän niin kuin turva, että ei mua nyt jännitäkään enää niin hirveästi, kun tuo kaverikin on tuossa mukana. Niin. Toihan on tosi tärkeää ottaa esille toi sosiaalinen puoli, mikä tulee tästä ryhmämuotoisesta toiminnasta. Mutta tässä olikin meidän aihe tällä kertaa ja kiitos oikein paljon osallistumisesta, Raija ja Auli. Kiitoksia. Joo, ja kiitos myös kaikille kuulijoille. Nimenomaan. No niin, tämä on Kunnon kaveri podcast ja minun nimeni on Tea Kekkonen.